Moikka, mä oon Timi Lintermo ja tässä tehtävässä niin on aiheena vuorovaikutuspalvelussa ja käydään vähän sitä läpi. Tässä oli kaksi osiota ja ensimmäinen on se, että pitäisi pohtia, että millainen tyyppi on itse kuuntelijana ja piti haastatella siihen sopivaa henkilöä. Ja mä haastattelin omaa tyttöystävää, että se tietää aika hyvin näistä. Niin tämmöisiä juttuja, mitä sieltä tuli läpi, kun käytiin, niin usein kun se kertoo ehkä jotain juttua, niin sehän prosessoi sitä, että mitä jollekin muulle on käynyt tai mitä omassa elämässä on tapahtunut, niin mä en ehkä aina ymmärrä sitä, että ei se välttämättä halua niin kuin ratkaisuja ja ehdotuksia kaikkea, vaan että se ehkä haluaa vaan niin kuin kertoa ilman, että mä kommentoin mitään. Että että jos vaikka sen kavereilla on ollut parisuhderiitoja, niin se ei halua, että mä sanon, että se äijähän on ihan idiootti, että se pitäisi jättää. Että siitä tulee helposti sitten riitoja. Ja toinen vaikka, että jos se kertoo jotain, että miten se omalla työpaikalla on mennyt, niin ei se välttämättä halua, että mä niin kuin puutun siihenkään. Mutta silti pitäisi antaa jotain elonmerkkejä, että kuitenkin kuuntelee. Et tosi usein, kun me keskustellaan, niin sit se olettaa, että mä lakkaan kuuntelemisen tai mä en kuuntele ollenkaan, eli mun pitäisi sitä antaa jotain merkkejä, nyökätä tai sanoa joo tai no mitä tai vastaavia. Mutta yleensä se tilanne on sellainen, että joko niinku, mä en kuuntele ollenkaan tai on poissa oleva, tai sitten jos mä kuuntelen, niin mä niinku syvennyn siihen kyllä ihan vahvasti, mutta koska mä vihaan sitä, että mua itteeni keskeytetään, niin mä en silloin tavallaan ehkä päästä itsestään mitään ääniä tai eleitä sen toisen suuntaakaan, koska mä pelkään, että mä keskeytän sitä. Sitten ei saa edes syyllistää, mitä mä ehkä teen, että se toinen osapuoli voi kokea sen ihan kauhean loukkaavana, että vaikka se niinku kertookin mulle sitä juttua, niin mä oon silti ulkopuolinen, että mä en ole itse ollut siellä tilanteessa, enkä elä sitä toisten elämää, niin miten mä voisin tavallaan niinku tuomitakaan niitä. Se olisi ehkä sellainen juttu, mistä pitäisi päästä pois. Sitten, koska mä oon tosi pitkään tehnyt asiakaspalvelutyötä, niin mulla on joskus ehkä tapana ohjata tai manipuloida keskustelua mun tiettyyn haluamaan suuntaan. Joskus se on ihan tietoista ja tarpeellista, mutta aina ei. Mutta sen takia mä uskon, että mä oon esimerkiksi ihan hyvä myyntityössä välillä, että on ihan hyvät lahjat viedä keskustelua. Sitten joskus mä saatan just olla ehkä vähän sellainen hyökkäävä tai syyllistävä tai tuomitseva, niin se toinen voi mennä varautuneeksi sen mun asenteen takia, koska se tila ei ole niin kuin turvallinen puhua. Eli jos mä olisin empaattisempi ja lempeämpi ehkä siinä tilanteessa, niin se toinen pääsisi sellaiseen vapautuneempaan tilaan, että se saattaisi kertoa jotain, mitä se ei välttämättä nyt kerro, koska se pelkää niitä mun reaktioita, mitä sieltä saattaa tulla. Eli se keskustelulle, niin sille ei ole mahdollisuutta kasvaa täyteen potentiaalia sen mun käytöksen takia aina. Sitten pitäisi opetella paremmin niin kuin kertomaan, milloin se keskustelu on loppu. Että se ei saisi olla hirveän töksäyttävä tai sellainen vihamielinen pam, vaan että siinä pitäisi olla joku pieni vihjaus, että olisi kiva kuulla tätä juttua vähän enemmän, mutta on tosiaan ihan hirveä nälkä, että jatketaanko tätä tänään illalla myöhemmin. Tai joku tällainen vastaava pieni aasisilta, millä pääsisi pois. Sitten tällainen, niin kuin, että kun oletetaan jotain, vaikka ei tiedetä, eli pidetään faktana jotain juttua, mikä ei välttämättä ole fakta, koska siinä tulee tulkintaeroja miehelle ja naiselle, näitä tulee todella paljon. Eli tämmöinen homma vaikka, että mä saatan sanoa vaikka, että Mamma Mariassa on lounaana tätä ja tätä pastaa, että lounas aika 11.30. Sitten kello on vaikka 11.10. Sitten mä saatan kysyä, että miksi et sä niinku puetta on laittautunut, että meillä on kohta se lähtö, että myöhästytään. Sitten toinen kysyy, että no mikä lähtö?
Sitten mä vaan, että niin, sinne lounaalle. Ja toinen sanoi, että niin, että sä kerroit, että Mamma Mariassa on tätä ja tätä lounasta ja sä lähdet tähän aikaan. Kun mä olin olettanut sen semmoiseksi heitoksi, että mennään yhdessä. Eli mä en aina niin kuin sano, että menemmekö tänne, teemmekö yhdessä, voisimmeko tai tälleen, vaan että mä heitän vaan jonkun jutun ja se toinen ei ole ihan varma, että oliko se kutsu vai ei. Niin tämmöiset tulkintajutut. Sama menee tietysti toisinpäin, että varmaan niitä kaikilla tulee, mutta oli esimerkki siitä. Sitten, että mikä voisi olla ehkä niinku sellaista positiivista, niin jos mulle niinku sanoo, että mulla on sulle asia, että voiko sä kuunnella, niin jos mä sanon, että joo, mä kuuntelen, niin kyllä mä silloin laitan puhelimet pois ja keskityn siihen ja niinku uppoudun siihen aiheeseen. Mutta jos en mä vastaa siihen mitään ja toinen vaan puhuu, niin mä en välttämättä ole messissä. Mutta sitten jos mä sanon, että mä oon messissä, niin mä kyllä tarkoitan sitä. Mä en puhu päälle. Mä yritän kuunnella aina, että toinen puhuu loppuun ennen kuin mä teen arviointeja. Toista saattaa ärsyttää mussa se, että mä saatan olla tosi pitkään hiljaa sen jälkeen, kun toinen on puhunut, mutta se tarkoittaa vaan sitä, että mä mietin syvällisesti sitä aihetta. Että ei se ole sitä, että olisi vaan ihan jumissa. Sitten se on itse hyvä piirre, että useat ihmiset on sellaisia, että jos niille antaa palautetta tai sanoo jostain asiasta, niin sitten sieltä tulee, että no kun säkin kerran teit näin, tai kun toikin tekee niin tai näin, niin itse on enemmän sellainen, että käsi ylös virheen merkiksi, tai että vaikka olisi jostain sanomistakin, niin välttää sitä, että mähän sanoin, tai kun säkin kerran teit, että mä yritän välttää sellaista, että mä yritän pysyä siinä hetkessä, mikä on nyt just, ja siinä asiassa, enkä vedä siihen mukaan vanhoja juttuja. No niin, eli tässä oli minä kuuntelijana kerätyn palautteen perusteella. Sitten vuorovaikutustilannetta piti käydä läpi, missä on itse ollut ja mikä on mennyt hyvin tai huonosti. Niin mä oon ollut ravintolassa töissä pitkään ja käytän tässä pariakin esimerkkiä. Eli välillä tulee reklamaatioita, eli jollekin on tehty vaikka drinkki ja se ei ole hyvä ja siitä tullaan sanomaan, tai voi olla vaikka tällainen tilanne, että on luultu, että asiakas on mies ja se menee naisten vessaan ja käydään sanomassa, että hei, väärä vessa, mutta sitten se onkin nainen. Eli tällaiset niin kuin ulkonäkösekaannusasiat sukupuolessa voi olla aika herkkiä juttuja. Tai sitten vaikka työhaastattelutilanne on hyvä vuorovaikutustilanne. Tämä on vähän tällainen sekasoppa, mutta ravintolamaailmaan liittyy. Eli vuorovaikutus on aina niin kuin aikaa ja tilanteeseen sidonnaista. Että totta kai sillä on merkitystä, että millä aikakaudella me eletään, että onko se 80-luku vai 2010 vai mikä tahansa. Et sillä on aina merkitystä ja kulttuurilla on merkitystä. Et esimerkiksi jossain maissa niin naiset ei hirveästi saa sanoa mitään ja meillä taas on aika hyvin toteutunut tasa-arvo. Eli tämmöiset asiat aina vaikuttaa vuorovaikutustilanteissa. Ja niin kuin tuolla meillä se konkretisoituu sikäli, että mulla on yli 10 vuotta ikäeroa meidän asiakkaisiin, että ne on mua paljon nuorempia. Niin se vaikuttaa mun mielestä, että meillä on erilainen kulttuuri ja me katsotaan maailmaa vähän eri vinkkelistä, niin mun pitää ottaa huomioon se. Sitten aina pitäisi muistaa sellainen konteksti siinä asiassa, että jos mä haluaisin esimiehenä kehittää alaisten vuorovaikutustilannetaitoja, niin se ei voi olla vaan semmoista, mitä mä mietin norsunluutornista, vaan että mun pitää mennä sinne tekemään sitä arkityötä ja nähdä ne toiminnassa ja ne tilanneyhteydet, missä mitäkin tapahtuu. Koska tilanteet on aina erilaisia ja ainutlaatuisia, niin ei voi antaa mitään semmoisia yleispäteviä ohjeita tai tuomita tai opettaa silleen, että jälkeenpäinhän on hyvä analysoida joskus, miten joku juttu meni. Sitten esimerkiksi just tällainen sukupuoliasia, että on luultu vääräksi sukupuoleksi, niin semmoisessa on tosi tärkeää, että olisi hyvät empatiataidot ja sellainen niin kuin tilanneherkkyys.
että ymmärtää, miten niin kuin vaikeasta ja vakavasta asiasta siinä on toiselle kyse, eikä missään nimessä nauraa tai lyödä leikiksi, että se voi tehdä tosi pahaa niin kuin sille toiselle ja miten se ottaa sen asiaan. Sille ei voi mitään, jos itselle tulee virhearvio, koska on tarkoittanut hyvää ja sen voi selittää, mutta pitää olla äärimmäisen varovainen niin kuin sanoissaan ja äänen painoissaan, sekin on tärkeää. Sitten esimerkiksi vaikka tällä reklamaatio, että drinkki on huono ja halutaan uusi, niin vaikka se käyttäisi jotain kirosanoja tai vähän niin kuin susta tuntuu asiakaspalvelijana, että se asiakas hyökkää sun päälle, niin pitäisi tavallaan ymmärtää se niin kuin tunne ja tarve sanojen takana, eikä ottaa niitä sanoja välttämättä kirjaimellisesti. Että jos on vaikka tuntuu, että se reklamaatio ei ole asiallinen ja se on tosi hyökkäävä, niin saattaa olla, että ne on sen asiakkaan vaikka viimeiset rahat ja sillä on ollut tosi isot odotukset, että tämä on maailman paras drinkki ja se ei ole yhtään sellainen, mitä se toivoo. Niin sitten se niin kuin ääripää niiden odotusta ja sit sen suhteen, mitä se saa, niin se on niin kuin tosi iso, niin sen takia se saa sen kiivastumaan tosi paljon. Ja olisi hyvä niin kuin itse osata ymmärtää se, että sanojen takana on tunteita ja tarpeita, ja niitä pitää ymmärtää, niin silloin on helpompi ymmärtää sit sitä asiakasta. Sitten tällainen ristiriitatilanne, missä on ollut vaikka paha väärinkäsitys, ja toinen loukkaantuu eikä missään nimessä suostu anteeksi, ja toinen yrittää sit selittää sitä, vaikka tällainen väärä sukupuolikeissi, niin hyvin harvoin siinä syntyy mitään sopua siinä tilanteessa ja ymmärrystä. Et todennäköisesti siitä tilanteesta niin ne molemmat osapuolet lähtee silleen, että se niiden oma käsitys on entistä vahvempi, kun se tilanne tavallaan kärjistyy. Et hyvin harvoin ne lähenee siinä, ne mielipiteet tai siinä ristiriidassa. Niin tavallaan, että jos et sä niitä mielipide-eroja tai kantoja voi muuttaa, niin keskity siihen, että muuta sitä tapaa kommunikoida ja vuorovaikutustapaa ja viestintää. Sille sä voit tehdä jotain. Niin yritä tehdä siitä mahdollisimman hyvä, vaikka lopputulos ei muuttuiskaan. Sillä on merkitystä. Sitten tähän rekry-asiaan, eli tulee niin kuin uusi tyyppi töihin tai etsitään, niin sekin on silleen aika jännä juttu, että se ihminen, joka on tulossa töihin, niin se työ vaikuttaa ihan hirveästi sen niin kuin elämänlaatuun ja että onko se onnellinen vai ei. Ja sitten siinä on mukana sen toimeentulo. Niin se on tosi niin kuin tärkeä ja iso asia sille, mikä liittyy niin kuin odotuksia ja uskomuksia ja tällaisia. Ja sitten se, joka rekrytoi, niin se saattaa tehdä tosi paljon tällaisia rekrytointipäätöksiä, mutta jos se rekrytointi menee väärin, että siitä tulee niin sanotusti vikatikki ja ei irtisanota koeajan puitteissa ja siitä tulee vakituinen työntekijä, niin se voi olla tosi kallis väärä rekrytointi. Niin sen takia tosi monet varmaan rekrytoijatkin on niinku aika varovaisia niissä rekrytoinneissa. Ja taas tämän pitäisi ymmärtää, joka hakee sitä työtä, että se rekrytointikin voi maksaa ja se on ehkä silloin se rekrytoijan virhe, niin se vaikuttaa siihen sen tapaa tehdä päätöksiä. Ja yhtä lailla tämän, joka rekrytoi, niin pitäisi ymmärtää niin kuin tietty varovaisuus, tunnekuohut, se, että jättää kysymättä kysymyksiä tai ei kerro omia toiveitaan, koska toisella saattaa olla pelko omasta toimeentulosta. Ja sellainen niin kuin voi muuttaa käytöstä suuntaan tai toiseen ihan äärettömän paljon. Niin sekin on sellainen asia, mikä tulee niin kuin huomioida, että ihminen ei välttämättä ole oma itsensä, koska sillä on huoli siitä toimeentulosta ja se saattaa haluta saada sen. Eli raha muuttaa ihmisten stressitasoa ja käyttäytymistä. Sitten tämmöisessä reksyssä niin hirveän tärkeää esittele itsesi. Tai jos sä tuut tekemään reklamaatiotakin, niin se, että joku hyökkää sua kohti, että tämä on ihan peestä ja tämä on väärä ja mä haluan uuden, niin sitten se, joka siinä on asiakaspalvelina, voi ottaa sen tosi hyökkäävänä. Mutta mitä jos sä sanoisitkin, että moikka, mun nimi on Timi Lintermo, että olisiko sulla hetki aikaa, että
täällä ei mennyt yksi homma ihan silleen niin kuin mä odotin, ja mä haluaisin jutella siitä oikein ihmisen kanssa, niin mä veikkaan, että se kuunnellaan ihan eri tavalla. Tai sitten tällä kun haet töitä, niin reipas ja rohkea esittäytyminen ja kerrot, että kuka oot. Koska siinä tehdään se ensivaikutelma, ja se ratkaisee niin kuin kaikkea. Et se on ihan tutkittu asia. Sitten roolit ja tällaiset niin kuin valtasuhteet, niin sehän on ainutlaatuinen tilanne, tällä, kun rekrytään, niin sillä on iso valta sillä tyypillä, joka päättää siitä, että otetaanko sut töihin. Niin siinä tavallaan, että jos sä oot itse se rekrytoija, niin sun pitäisi muistaa se, että valtatyö myös vastuuta, ja sitä pitää osata käsitellä. Ja sitten tämmöinen taas reklamaatiotilanne, niin siellä on sellainen rooli tavallaan, että jos mä oon se ravintolan edustaja, niin mullahan on oikeus poistaa se asiakas sieltä kuuntelematta sitä, jos mä haluan. Tai että mulla on kyky tehdä niin mullahan on tiettyä valtaa. Ja se asiakas ajattelee taas ehkä, että sen valta on siinä, että hän antaa negatiivista palautetta ystäville tai someen, ja sitä kautta se vaikuttaa negatiivisesti niin kuin bisnekseen, niin sekin kokee, että sillä on tietty valta. Ja sitten jos se menee semmoiseksi uhkailuksi, niin tilanne saattaa kärjistyä. Niin kannattaa miettiä, että niin kuin, sähän voit riisua itse siitä valta-asemasta, jos se tavallaan on, niin kuin helpottaa sitä lähtötilannetta neuvotella. Sähän voit kertoa, että hei, mä voisin tehdä näin, mutta mä kuuntelen sua, koska sä oot tärkeä meille ja susta tuntuu, että sä oot kokenut jotain väärin. Sitten kaikkia tällaisia tilanteisia, että on se sitten työhaastattelu tai reklamaatio tai mennään sanomaan jollekin jostain, kun luullaan, että se toimii väärin, mutta se ei ehkä toimikaan. Eli ne on epävarmaa ja arvaamattomia tilanteita. Niin kaikkea ei voi niin kuin opetella. Se pitää hyväksyä. Sitten tällä, että olisi niin kuin tärkeää opetella erottamaan kuunteleminen ja se, että on kuuntelevinaan. Siinä on niin kuin iso ero, ja mä veikkaan, että tätä toista tapahtuu ihan hirveästi. Itsekin olen syyllistynyt monta kertaa. Eli opettele kuuntelemaan, pysähdy, ota stoppi. Osoita, että sä arvostat toista ihmistä, että sä pysähdyt, varaat sille oman tilan, ajan, paikan, että se saa kertoa sulle jotain. Jokaisen ihmisen niin kuin perustarpeisiin kuuluu se, että haluaa tulla kuulluksi. Ja sitten kun tämä on kaikilla tämä perustarve, niin silloin vaikka sun pitäisi kuunnella, niin sä todella herkästi alat puhumaan, koska sä haluatkin, että sua kuunnellaan. Niin se olisi hyvä muistaa, tällä biologinen juttu, miten ihminen toimii. Ja monta kertaa niin kuin pitäisi itse ensin oppia niin kuin kuuntelemaan sen takia, että muutkin kuuntelisi sua. Se voi olla avain siihen. Sekin kannattaa niin kuin muistaa, että tavallaan ansaitaan se arvostus. Ja tällaisessa rekrytilanteessa niin tuli mieleen sellainen, että jos on vaikka nuori työntekijä, mikä ei tiedä oikeuksia ja sitä pelottaa, saako se paikan ja se vaan haluaa saada ja jännittää, se on vähän jäässä, niin sä voit auttaa sitä. Sä voit monessa välissä kysyä vaikka, että hei, olisiko sulla tähän jotain lisäkysymystä, tai oothan sä tietoinen tästä ja tästä sun oikeuksista, tai vastaavasta, tai sitten sä voit etukäteen kertoa sille, vaikka laittaa jo niin kuin mailin tai kertoa puhelimessa, että hei, tämä on ihan perussetti ja tämä työhaastattelu, että eka sä esittelet itsesi, sitten sä kerrot vapaasti, että mitä sä oot tehnyt aikaisemmin, ja sitten sä kerrot, että mitä sä haluaisit tehdä täällä, että sä voit vaikka kertoa sen koko systeemin rakenteen sille, niin se saa varautua ja sitten se poistaa sitä jännitystä, ja tavallaan niin kuin te löydätte molempien yhteiset niin kuin intressit sitä kautta sitten ehkä helpommin, jos se jää on niin kuin rikottu. Tähän loppuu tällainen kevennys tai mikä tahansa, mutta että ihmisellä on yksi suu ja kaksi korvaa. Niin siinä on sellainen hyvä ratio tai suhde niin kuin kaikille, että miten ehkä kannattaa vuorovaikutustilanteessa toimia. Tämä oli tässä. Kiitos.